No niin, hashtag coachin kohtaus. Nyt on kamerakin päällä ja ruutuja on vaikka kuinka paljon ja täältä löytyy Timppa, morjens. Morjensta. Hei, kun Siimoorella tulee yleisurheilu, niin mitä täällä Tarkkamon puolella oikeastaan tapahtuu? No täällähän on äänimies ja mikseri ja tuotannon valvoja, jotka vetää tässä niin kuin ohjaamon puolella lähetystä ja oikeastaan pitää kurissa ton selostamon ja herran nuhteessa, mutta myös sitten joutuu niin kuin askartelemaan sen eteen, että saadaan tuolta maailmalta kuvaa ja ääntä ja toisaalta saadaan sitten pistettyä äänet ja kuvat eteenpäin tuonne television katsojille ja Siimoorin asiakkaille. Homma on hauskaa. Homma on hauskaa. Hei, kiitoksia Timo ja hetken päästä lähdetään sitten ihan live-tilanteeseen ja katsotaan miten tänään onnistutaan. Varmaan kaikki menee hyvin. Loistavaa. Ja sitten tästä mennään tänne Mika-Mika-tiimin koppiin. Tuossa on Järvisen asiantuntijan paikka. Istunpa siihen. Ja täältä löytyy Mika Kutonen, eli Saukkosen Mika. Morjens. Moi. Hei, yleisurheiluun mennään kohta kovaa vauhtia taas. Mitäs selostajan tehtäviin kuuluu ennen kuin varsinainen lähetys alkaa? Jaa, no se on kyllä se selostajan homma on se taustatöiden tekeminen. Siinähän se menee se aika. Tänäänkin, jos puhutaan tämän päivän kisasta, niin täällä on 15 juoksumatkaa tänään itse asiassa ja pari kenttälajia. Eli tässä kun tätä nippua käy läpi ja noita urheilijoita niin kuin lähes yksitellen katsoo, että ketä täällä on, niin siinähän se menee useampi tunti. Että se, tämähän on vaan semmoinen ulospuhallus sitten, kun päästään tekemään tämä juttu. Niin tämä on tavallaan vähän niin kuin karkkipäivä, tämä kun pääsee niin. Se menee se päivä tuossa tutustuessa näihin urheilijoihin ja lajeihin, vaikka ne olisi kuinkakin tuttuja. Niin aina ne vaihtuu joka kisoissa. Ja sitten niitä on vaan opiskeltava. Niin ja sitten kumminkin huippuyleisurheilussa tapahtuu koko ajan, joka päivä ja vähän niin kuin joka hetki, niin pitää pysyä ajan tasalla, että ei puhu ihan niin kuin läpi ja päähänsä. No ei, ettei ihan puhu läpi ja niin, aina tulee virheitä, sehän on ihan selvä homma. Siis, no jos me ajatellaan esimerkiksi tätä 15 lajia, niin jos varmaan 150 urheilijaa, 150 yleisurheilijaa tänään, mitä meidän pitäisi sun kanssa selvittää tässä. Ei meidän kaikkia pidä tuntea, mutta jos me ei tunneta tiettyjä urheilijoita, niin meidäthän se lynkata, niin ainakin tulee niinku palautetta, joka on ihan oikein, että tulee, mutta tietysti ihan mahdoton tuntea kaikki. Juuri näin, mutta hei, hetken päästä itse asiassa, kun katsotaan tarkkaa aikaa, niin se on 8 minuuttia ja ollaan livessä. Mm. Joo, ei muuta kuin tuosta mennään. Tästä mennään.